EA Sports, not in the game. Morjesta! Nyt alkoi sitten champit, jotka me nyt toki sit pelataan vasta perinteiseen tyyliin perjantain todennäköisesti aloitetulla ja näin edespäin, mutta palkinnot, jotka mä nyt ehdin tosiaan näkemään, eli mennään sinne farssin puolelle, ainakin tässä ekalla viikolla, jos tää tulee tälleen menemään, niin vittu mitään paskaa. Mutta että, no niin, eli. Top 100 saa Who Champs Patrick Marleau-kortin. Ja sitten tulee tällaisia kusisia pakkoja. Että tota, kakkosränkiltä esimerkiksi joku Who Champs Superpack. No en tiedä, mitä se tarkoittaa Who Champs Megapack. Don't know what are those, but bad. Anyways. Ja tota niin, 15 voi olla 84 Marleau. Epic Packia, minipakkaa, 2000 kolikkoa. Ja aika lailla saman linjan jatketaan tuolta noin. Ja 10 voittoa pitäisi saada, että saa tuon 84 Marleau ja sitten 2000 kolikkoa päälle. Eli ei ole pakkoja luvassa tässäkään vaiheessa. Että tota, te voitte tuosta itse katsella, mitä tässä tulee mistäkin sitten. Mutta että ei ole siis paljon pakkaa luvassa. Tää nyt oli vähän niinku aateltiinkin, että tota, näinköhän tää menee, mutta että ei tuo ihan oikeasti. Haistakaa nyt EA jo pitkää vittu. Joo, mennään katsomaan vähän kortteja. Siellä Team of the Week ja jälleen kerran siis tämä 6 kappaletta nyt sitten tässä ilmeisesti. 82 kortteja, 5 eri Stolarz, Rasmus Andersson, Broberg, Barrett Hayton, Huberdö ja sitten taas yksi 85, jonka saa sitten, kun on kaikki noin muut kortit hommattuna ja vähän kolluja siihen käydään kohta noin setit vielä katsomassa. Eli Connor Bedard sitten siinä. Ja sitten Place of the Year-kortteja, Chris Mason, Cam Ward, Nabokov, Osgood, Hextall ja Filip Gustafsson, joka nyt viime vuonna sitten maalin teki. Ja sen takia noin muutkin tuossa on listalla. Joo, sanoista korteista. Niin, aivan. Joo, tässä on nyt vielä nämä kusiset Who Champs-palkinnot. No, mennään katsomaan vielä vähän jotain settijuttuja tai jotain. Hut Momentsit, eli täällä on taas Team of the Week Momentsit. Nyt on vähän enemmän tehtäviä kuin oli viimeeksi. Täältä Random 75, 1000 kolikkoa 75, 2000 kolikkoa 75, 2000 kolikkoa 75, 3000 kolikkoa 75, 75, Team of the Week Collectible ja Team of the Week Collectible. Eli eipä nyt mitään kummosempaa ole sieltäkään tarjolla. Ja sitten mitä nyt näihin setteihin, niin luulen, että ihan samalla meiningillä mennään edelleen. Käydään nyt sitten toki varmistamassa vielä. Juu. Eli 10 collectiblea tarvii Team of the Week collectiblea, että saat 82 kortin ja sitten Bedardin saa sitten 5 82 kortilla ja Team of the Week 82 kortilla siis. Ja 3 yli 80 korttia siihen päälle. Että. Tekee ken tahtoo itse nyt. Mä en nyt enää edes tiedä, mitä tässä huvittaa tehdä oikeasti. Ja sit kun pakat on oikeasti, pakkoi sä et saa mistään. Ja Stores on pakat niinku aivan todella ylihintaisia, aivan surkeita pakkoja, niin ei ole mitään järkeä ostaa pakkojakaan,
Niin en tiedä, mikä tässä nyt on loppuvuoden agenda. Säästetäänkö me oikeastaan, että koliko on loppuvuosi ja näin vai haistetaan pitkät niin kuin EA:lle? Ja sit vielä niin kuin tämä. 20 plus yksi kortti, 45 tonnia ja se on bounded, jota ei pysty edes setittämään. Et mulla on aikanaan puhuttu noista untradable-korteista, sekin on niin kuin silleen FU, mutta että tämä menee niin kuin jo aivan naurettavaksi. 22 plussaan 25%. Ja sä et edes pysty setittämään sitä. En mä enää tiedä, onks mulle enää edes mitään sanoa tähän näin. Haistakaapa EA nyt oikeesti pitkää vittua. Kuunnelkaa joskus ees teidän niinku pelaajia, eikä aina toi saatana raha edellä. Ymmärrän, että pitää rahaa tehdä pelin, mutta tää on niinku ihan pelaajia kohtaan niinku ihan kunnon haista V-meininkiä. Joo, mä laitan tähän EA-pallarin tän perään. Mut joo, näillä. Find a way. Fuck flies, goalies look lost, what a tragedy. Patch notes hits hard and still no clarity. One timer's cheese fest, goals like a blasphemy. EA's XP grind to colossal insanity. EA Sports, it's not in the game. Mr. Camper fire, spitting wildfire, rage and tame. Hockey bags, price is faker than the fame. Boycott with the bros, EA's the one to blame. 1.8 million XPs, man, that's a scene. No skill, just cash, you know what I mean? Bad choices, bad prizes, digital dream. EA's ruse feels like an endless scheme. Broken goalies, flopping, no saves in sight. OP, one-timers, every match you fight. EA's greed, man, it's sitting right. Ultimate team, but the luck ain't gonna bite. EA Sport, EA Sports, it's not in the game. Mr. Camper fire, spitting wildfire, rage and tame. Hockey bags, prizes faker than the fame. Boycott with the bros, EA's the one to blame. Grind all day, heart reward's a joke. Pack odds low, hopes up in smoke. Pay to win with a grasp, you're gonna choke from the poke. EA's grip leaves you flat broke. One-timers, cheese fest, goals like a blasphemy. EA's XP grind is too much, I dared and you still had guts. I've got 1.8 million problems, and EA's the only one. Fold up a ginkgo leaves, fold up, put them to one. 1.8 million XPs, man, that's obscene. One-timers every match a fight. Welcome goalies, flopping, no saves in sight. OP, one-timers every match a fight. EA's greed, man, ain't sitting right. Ultimate team, but the luck ain't gonna bite. Ultimate team, but the luck ain't gonna bite. EA Sports!